Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Godbury ja sinä et niin hyvässä kuin pahassa. Ja tänään perjantaina on syytä juhlaan. Ensimmäinen ja niin kuin isoin asia on se, että tasa-arvoinen avioliittolaki meni lopultakin läpi eduskunnassa. Tietysti tämä ei vielä ole aivan sanottu asia, täytyy sen mennä vielä tuosta, oliko se lakivaliokunnasta läpi. Mutta käytännössä nyt voi jo tuulettaa. Tuulettaaks Doriski? Mitä mieltä Doris on? Mitä mieltä on Doris? Kauheen iloiselta näyttää Doris, joo. Niin. Joo, mut se oli siis... Hitto, toi näyttää niin häiritsevältä, kun tässä on tää peili. Hep, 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 hep. Älä liikaa innostu. Noniin. Hei, mä teen nyt videota. Innostuisit niin kauhiasti tosta avioliittolaista, ettei voi pysy ollenkaan housuissa. Kato, heitän tän sun. Huo! Noniin. Joo, mutta se on ensimmäinen asia. Joo, joo, siellä se on edelleen. Hyökkä sen kimppuun. Niin, toi oli ensimmäinen asia. Ja toinen asia... Toinen juhlan aihe on se, että mun koeviikko on nyt päättynyt ja... Tai no, se päättyi jo torstaina. Mutta nyt tänään mä sitten kävin vielä ihan normaalin koulupäivän käymässä koulussa. Ja... Nyt siis alkaa viikonloppu, eli nyt on oikeesti niinku silleen vapaata. Sä häriset vähän liikaa, kun sä leikit, tiedätkö sitä? Niin, eli koeviikko loppus. Ja sit kolmannen ja viimeinen asia on se, että mä kävin Lidlissä ostamassa ison kasan pepsiä ja lisäksi pussin sipsejä. Ja miten tätä kolmen eri aiheen juhlaa nyt sit pitäis juhlistaa? Vaikka livestreamillä. Eli mä ajattelin tosiaan, että suunnilleen tunnin sen jälkeen, kun tää video on tullut YouTubeen, niin mä pistäisin livestreamin käyntiin. Mutta mä varmistan asian vielä, kattokaa. Se niinku pitää hampailla kiinni tosta frisbeen tapaisesta, niin pystyn vaan niinku... Lol. Se vaan raahautui mun mukaan. Niin. Suurin piirtein tuntia sen jälkeen, kun tää on tullut julkiseksi YouTubessa, niin striimi alkais, mutta mä pistän vielä deskiin mun Facebook-sivun ja teen sitten siellä vielä tilapäivityksen siinä kohtaa, kun se alkaa. Et saattaa olla, että innostun aloittamaan jo vähän aikaisemmin tai että aloitankin sit vähän myöhemmin, mutta niin. Deskistä löytyy linkki Facebook-sivulle ja sinne tulee sitten, kun se striimi oikeasti alkaa. Striimissä pelaan jotain. En tiedä vielä mitä. Saattaa olla League of Legendsia, saattaa olla Advanced Warfare, saattaa olla jopa Minecraftia jonkun verran. En tiedä, nyt etukäteen paha sanoa. Mut jotain tuun pelaamaan ja lisäksi semmonen etukäteen disclaimer, että saatan hyvinkin juoda alkoholia jonkun verran striimissä, että jos olette sen tyyppiselle sisällölle herkkiä, niin silloin en suosittele välttämättä striimiin osallistumista. Vaikka en mä nyt usko, että Suomessa niin hirveän monet ihmiset on ihan niin herkkiä alkoholin käytölle, jos tiedätte mitä tarkoitan. Mutta tästä videosta ehti tulla nyt ihan liian pitkä, 4,5 minuuttia, oh god no. Juu, eli... pidemmittä puheita. Toivottavasti nähdään striimissä. Moikka!